Pow. Lopeta! Mitä sä piirrät? Mitä sä piirrät? Ai niitä on se jalka. Joo, tervetuloa takaisin tänne GS Woodsin huikeaa ja hienoa maailmaa. Tässä piirsin tällaisen tarkka mittakaavassa oleva kuvan tosta jalasta, mikä toi tulee olemaan sitten. Oho. Joo, sieltä löytyi tervaleppää. Tosi kiva, kun löytyi tommoset sopivat palikat. Wow. Mitäs nyt? Niin liimataan yhteen, että saadaan tarpeeksi paksut palikat. Liimannahan käytetään tai eri per super veden kestävä. Aika paljon laitoit liimaa, poika. Nyt se tursuu yli sieltä. Ai sä Toi onkin kätevää tohon pöytään tolleen puristaa noin. Vähän oli tosta jengalla toi. Tiedätkö kun pitäis hommaa semmosia kiskopuristimia, kun ne ois niin paljon kätevämpiä, mutta kun ei oo kun näitä rimpuloita, niin joutuu näillä pelaamaan. Herran jumala, miten pitkään tätä on kuvattu tätä liimaamista. Lopetaa. Noin. Nyt on palikka liimautunut ja sitten me katsotaan, että kuinka pitkää palikkaa me halutaan tehdäkään. Pikkasen jätetään päihitetty ekstraa, että voidaan sitten sorvailla kivasti. Sitten merkataan toi keskikohta ja saadaan tuohon sormiin se kiinni. Ei tää on niin tarkkaa niin kuin niillä muilla YouTube-videoilla näyttää, että pitää mittailla ja piirrellä ja ei. Paat vaan siihen keskelle suunnilleen, niin kyllä se sitten pyöreäksi muuttuu. Niin toi tulee siihen päätyyn tietty, joo. Kiva kun näytit. Noin, nyt se on kiinni.
Onpa! Miten kauan tää kestää? Mä tän editoi. Tää laittaa viesti. Jos pikkasen nopeammin näyttäisit, kun ei jaksa katsoa. Ai. Oisko jo? Nyt varmaan loppuu, kun musakin vaihtuu. Noniin, ai sä hiot sen vielä. Jes. Nyt. Oikeesti. Joo. Ota se pois siitä, joo. Ota pois se! Joo, vaihan vaan video. Ei tätä jaksa kukaan kattoo enempää. No niin. Sitten päästään typistämään noin päät. Kuten huomaatte, ihan saman muotoinen kuin siinä kuvassa, kun piirsin. Sitten vähän mallaillaan ja mietitään, että ai että, sopiiko se kolo? Kyllä sopii. Laitoin tollaista Osmo-öljyvahaa sitten pintaan. Oho. Kato. Sitten sekoitellaan toi epoksiliima. Laitan tota hiekkaa vähän messiin, niin siitä saa vähän semmoista niinku rakennetta. Toi epoksi, ettei se ole vaan pelkkää sitä ittees. Tuosta tuli tollaista vihreän väristä, en mä tiedä miksi, mut ei kai sillä väliä, kun se on vaan liimana tossa. Lisätään kovettajaa ja sit ruvetaan täyttää noita aukkoja. Tässä on käyttänyt tota samaa tekniikkaa, että laitetaan sopivasti tonne reikään ja sit jos menee liikaa, niin otetaan vähän pois. Aika paljon liikaa menikin. Sitten meillä rupeaa olemaan jakkara pikkuhiljaa valmis. Pikkuputsaukset tuolta jalan tyvestä ja sitten on enää jalkojen katkaisu ja kova ajo. Noniin. Ai aika hyvä tekniikka. Oho. Siinä se sit on. Painaa semmosen 10 kiloa suunnilleen. Ihan semistabiili. Kyllä se nyt nurin saa, kun siihen potkii kunnolla, mutta se nyt pysyy, jos joku törmää, niin pystyssä.
Kestää tämmösen 48 kiloa painava miehen paino. Yes, daddy.